Elias, kolmatta kertaa istutaan täällä. Terve, terve. Terve. Mites meillä on mennyt No, viime aikoina? viime aikoina on mennyt aika hiljaisesti sillä tavalla, että on ollut ehkä pieniä takaiskuja tässä. Rahojen kotiutuksessa on ollut vähän viivettä, johtunut varmaankin niin kuin sekä näistä sivustoista että omista kamppailuista, mutta nyt on ihan pari päivää sitten päässyt jatkamaan tätä hommaa pikkuhiljaa, että se oli ehkä semmoinen pieni pakkoloma. Niin, siinä oli just useamman viikon semmoinen breikki, että ei niinku ollut kohteita. Joo, ei ollut siis rahaa pelata oikeastaan, tai sivusto asetti noita rajat laittoi kiinni ja sitten siinä kesti jonkun aikaa kotiuttaa tämä tilin saldo sitten, että he ei hyväksynyt oikein mun henkilöllisyystodistuksia, mutta nyt sitten viikko sitten about hyväksyivät lopulta sitten ja nyt on saanut nostettua rahat ja siirrettyä uuteen ja nyt peli jatkuu sitten. Joo, mikä sivusto se oli? Betinia. Joo, ja siinä oli niinku pidemmän aikaa kesti, että sieltä ei vaan, tai ne ei hyväksynyt jotain todistusta osoitteesta. Kyllä, että yritin useammalla todistuksella nämä kaikki perus vero.fi ja pankki, nämä tilitiedot ja kaikki tuommoiset mutta sitten lopulta uuden vakuutuslaskun kanssa sain sitten rahat ulos, että he antoi sitten niin kuin lopuksi vain yhden vaihtoehdon, että tämä pitää olla tämä tai sitten ei mitään. Toi on välillä taistelua sivustojen kanssa saada sieltä rahat ulos, että se jotenkin tuo semmoista lisäpotkua, että haluaa niiltä sitten niinku kyniin ne. Kyllä, että ei ainakaan ole semmoinen olo, että no jääkö ne sitten sinne, että se on kyllä päinvastoin. Sitä ei tule sitä oloa. Viimeis kun me istuttiin, meillä oli 1,5 tonnia, suunnilleen oltiin plussalla. Nyt ollaan 2929 euroa plussalla just tällä hetkellä, kun tässä istutaan. No siis käytännössä meidän profit on tuplaantunut sieltä, kun viimeksi oltiin. Miten sä näkisit ton summan niin kuin siitä, milloin me oltiin viimeksi marraskuussa siitä tähän päivään? Tai miten tuo kehitys on? Miltä se on niin kuin tuntunut? No, on se motivoiva edelleen kyllä, että ei ole sillä tavalla mihinkään muuttunut, että ehkä jopa huomaa, että se sitten ei nyt eksponentiaalisesti rupea kasvamaan se voitto, mutta kyllä se kiihtyvällä tahdilla mielestäni. Ainakin nyt on vähän vaikea hahmottaa, kun on tämä ainakin 3 viikon tauko välissä, mutta kyllä se motivoi edelleen. Ehdottomasti. Toki jos mietitään sitä kesää, että siellä aloitettiin 5 euron panoksilla, ja nyt jos me katsotaan näitä viimeisiä panoksia, 32 niin, taitaa olla semmoinen. Joo, niin kuin 30 suunnilleen. Totta kai se on niin kuin 6 kertaa enemmän per veto kuin se 5 euroa, että kyllä. Toki se on hyvä. Closing line profitti on melkein 4400, eli periaatteessa se on se, niin kuin, se, on se odotusarvo näillä. Tarkoittaa sitä, että hyvin monessa skenaariossa tässä vaiheessa me oltaisiin siinä 5 tonnissa. Niin kuin, me ollaan nyt 1300 euroa jäljessä closing linea, 1400 euroa jäljessä closing linea. Ihan yhtä todennäköistä olisi, että me oltaisiin 1400 euroa yli sen closing linein. Kyllä, ilmeisesti. Eli siis silloin oltaisiin 6 tonnissa ja challenge completed, etc. Mutta näin ei ole. Miltä se tuntuu? No ei se mua henkilökohtaisesti haittaa kyllä. Että tämä oli ehdottomasti tämmöinen kokeilu ja mä luulen osittain ainakin niin kuin ymmärtäväni tämän prosessin tai tämän matikan tässä takana, että vähän, että mistä on kyse. Niin en ole millään tavalla ainakaan pettynyt, että päinvastoin mehän ollaan paljon plussalla ja tässä ehkä sitten oli hyväkin, että tulee vähän vastoinkäymisiä,
niin sitten näkee, että minkälaisia niin kuin esteitä tai haasteita tässä voi olla sitten. Mutta silti mun mielestä näkyy kyllä ehdottomasti niin kuin kehitys ja se, että ollaan plussalla paljonkin. Niin. Tämä on hyvä myös katselle tuoda selväksi, miten tämä matematiikka toimii, missä vaan, niin kuin, mikä vaan sijoittamisen muoto se onkaan, niin kuin, tämä on myös se mahdollinen skenaario, että se ei aina mene ykkösellä maaliin. Ei välttämättä ilmeisesti, joo. Niin, jotenkin return on investment ROI 586%, niin se on lukuna kuitenkin, se on hyvä, niin kuin, että rahalle on tehty tulosta. Kyllä, ei se luku, joo. Ja toi meidän niin kierrätys, turnoveri, yli 100 tonnia nyt mennyt rikki. Niin jos miettii, niin 100 tonnia kierrätys, noin 3 tonnia tulos, about 3% on se tuotto, niin se on ihan hyvä, siis yleisesti, että niin, toi on niin kuin hyvä 3 pinnaa, ja ollaan jääty siitä odotusarvosta, mikä closing value 4,39 pinnaa, niin vähän se, mut 3 tonnia kuitenkin. Ei tunnu siltä, että on 100 tonnilla pelannut. Niin se tulee silleen pikkuhiljaa. Joo, ja ehkä sitä ajattelen sillä rahana ennen kuin sitten se palautuu. Tai jotenkin mä oon ajatellut vaan sen niin kuin toimenpiteenä siellä. Mutta totta kai se on rahaa, mitä siellä pelataan. Joo, just näin toimenpiteenä sitä kannattaa. Että jos joka kerta ajattelee, että nyt mä riskeeraan 32 euroa niin kuin tähän vetoon, niin se on aika huono tyyli. Niin, ja eihän mä oikeastaan riskeeraa sitä sillä tavalla. Että just näin, täysin oikea tyyli ajatella. Onko ollut mitään muuta, mikä on muuttunut taas, mitä silloin, kun kesällä aloiteltiin ekat 2 kuukautta siellä, ja nyt viimeiset 2 kuukautta, onko jotain muuttunut? No ehdottomasti tullut rutiinia, että niin, homma on selkeytynyt tosi paljon, helpottunut, että totta kai niin kuin alkuvaiheessa on vähän hakemista ja opettelua, että nyt se on enemmänkin se, että tekee vaan silloin kun tekee, ja ei kyllä tuota siis hirveästi hankaluuksia itselleen, vaikka välillä tarvii taistella noiden vetosivustojen kanssa, mutta sekin kuuluu siihen, ja harvemmin, tai siis voihan sitä useamminkin olla näitä ongelmia, että monet sitten antaa ilman mitään sen palautukseen. Onko ollut monen kanssa niin kuin isompia taisteluita? Tai? On ollut ehkä 5-7 kanssa, ja sitten taas about 10 kanssa ehkä ei. Et kyllä ne yrittää aluksi. Ja kuvaatko vielä, miten se menee se prosessi? No siis sillä lailla se tapahtuu, että mä pyydän tämän nostovahvistuksen, että saa nostaa rahat, ja he sanoo sitten, että ensin pitää verifioida tili, ja siihen se on yleensä 3-osainen verifiointi, eli henkilötodistus ja todistus asumisesta ja jotain tämmöistä mahdollinen niin kuin tiliotteita pitää lähettää. Ja sitten kun se on verifioitu se tili, niin sitten antaa tietyissä intervalleissa nostaa sitten sen tilin tyhjäksi. Ja ne ongelmat tulee yleensä siinä verifiointivaiheessa just, että se sivusto ei hyväksy mun näitä liitteitä syystä tai toisesta, tai sitten tulee vastausta, että tämä ei kelpaa, tämä liite. Ja sitten pitää laittaa sähköpostia ja asiakaspalvelun viestiä ja selvittää tilannetta. Ja he tekevät sen selkeästi siis vaikeahkoksi, mutta lopulta sitten aina on saanut rahat takaisin. Just toi tyyli, että se tehdään tahallaan vähän vaikeaksi, mutta sitten ei liian vaikeaksi, koska se olisi ihan niin kuin katastrofi, jos joku sivusto jättäisi, no siis ne rikkoisi lakia ensinnäkin sillä, että koska ne on sun rahoja, ne ei voi pitää niitä, ja jos on EU-lisenssi, niin kuin Euroopan unionin alueellisen lisenssi, niin sieltä tulee nootti heti, ja siis ne ei voi
käytännössä varastaa rahoja ihmisiltä, mutta ne kyllä tekee sen niin kuin just tolleen, ne vivuttaa sitä silleen, että vähän pelataan se sääntöjen rajamailla. Muistatko mitkä 3 olisi ollut vaikka niin kuin erityisen vaikeita? Voi että, no toi Betinia menee kyllä nyt melkeinpä ykköseksi, mutta se oli tosiaan osittain ihan niin kuin ulkopuolista syystä johtuvaa, mutta mitähän niitä olikaan? No Bet 365 on joskus vähän antanut haastetta, ja 3. No mä sanoin, että Mr. Green, vaikka se ei ollut ihan älytön, että siinä sai hetken vaan odottaa, mutta sitten sekin kävi aika helpoksi. Mutta yleensä se on tosiaan, että en mä ole nähnyt sitä sillä tavalla haasteena muuta kuin ajallisena haasteena, että lopulta kaikki on silleen samalla viivalla niistä, että ne joutuu sen palauttamaan. Niin se toimii. Joo, ja että ne joutuu hyväksymään sitten jonkun validin todistuksen kuitenkin. Joo, niin se toimii. Kyllä ne lopulta sieltä aina tulee. Niin, tässä on paljon semmoista, jos tulee niin kuin joku vaikea hetki, niin miten siihen niin kuin reagoi. Muista itselläkin oli 2021, muutama vuosi sitten, mulla oli niin kuin 5000 vetoa putkeen sille, että oli niin kuin semmoinen tasainen, että ei niin kuin mennyt mihinkään suuntaan se tuloskehitys. Toki silloin oli koronat sun muut, niin tapahtui ihan uskomattomia asioita urheilussa, kun ei ollut yleisöjä, ja sitten niin vierasjoukkueet pärjäsi tosi hyvin, kun ei ollut yleisöä, ja siinä on jotenkin uskokoetuksella aika helposti. Mutta onko sulla tässä ollut niinku sille uskoajatuksella, että niinku, et tästä ei nyt päästä eteenpäin? Vai onko se löytynyt kuitenkin? Että... No ei sillä tavalla, että mulla on ollut tässä niinku tuki viestin päässä, IT-tuki tai tämä projektituki. Ja kyllä se on maksimissa ollut semmoista, että siltä päivältä on sulkenut tietokoneen, jossa on niinku ruvennut verenpainet nousemaan ja sitten seuraavana aamuna uudestaan. Että ei se ole kyllä mun niinku elämää pilannut millään muotoa. Että se on semmoista varmaan ihan perusvastoinkäymistä. Perusvastoinkäymistä, joo. Aika semmoista hillittyä tosissaan, että saa lämpimässä läppäriä vähän naputella, se on ehkä se paras. Niin kyllä, näin se on. Joo, joo ei tässä ihan kauheasti muuta. Mites tästä tulevaisuuteen, millä mielin, millä suunnitelmiin? No nyt koitetaan jatkaa ahkerasti tätä tietä, minä ollaan valittu ja niin nyt on tosiaan tällä hetkellä käytössä 1 sivusto meillä, että kyllähän se varmaan vielä vähän helpottaisi, jos se olisi useampi, mutta se pitää selvittää se asia, mutta yhdelläkin on kyllä pärjää käsittääkseni ihan ok, että pikkuhiljaa, jos ei muuta. Tämä on ihan aito haaste, että sitten kun alkaa tulee limittejä tosi monille sivustoille, niin miten siinä toimii. Mutta me nyt koetaan löytää ja raivaa sitä reittiä, että koetaan näyttää sitä suuntaa, että miten tässä tehdään. Ja meillä on nyt Lapilanders tällä hetkellä, ja just tuli uusi sivusto, Rebeliin, Tonibetti, siellä vielä ei ole näkynyt vetoja suomalaisille. Ja tämä on just tälleen, että välillä on niinku helpompia aikoja, sanotaan vaikka 2 vuotta sitten oli aika semmoinen sweet spotti, niin kuin, mitä tuli arvopetsaamiseen, ja mä näin tosi paljon 10 tonnin niin semmoisia graffeja, niin mitä suomalaiset oli tehnyt. Ja nyt on haastavampi aika selvästi, että tämä menee tälleen. Ja jos me saadaan tähän just 2-3 lisäsivustoa, niin se on huomattavasti aurinkoisemmalta taas näyttää, että se on. Niin, 2-3 lisäsivustoa. Ootko samaa mieltä? Olen samaa mieltä. Joo. Niin mäkin tämän näkisin, mutta niin, muuten 3 tonnia ollaan kuitenkin plussalla ja tuplattu se profitti, mikä viimeksi oli. Niin. Kyllä se innostaa ehdottomasti jo, tai että se on iso raha. Joo, ja vielä ehkä kysyisin vielä vähän loppuun tähän niin kuin vinkkejä, että miten tämä koko kaari, jos miettii, ja ehkä silleen 2-osainen kysymys, tekisikö jotain eri tavalla, ja toinen on sitten vaan, niin kuin, että mitä sanoisi niin kuin uudelle, jos joku aloittaa, joku katsoo tätä videota ja saa niin kuin innostua, niin se näkee, että me ollaan
tai sä oot tehnyt 3 tonnia, niin mitä sä sanoisit tämmöiselle? En tiedä, tekisinkö oikein mitään eri tavalla. Että, no totta kai on saanut niin kuin henkilökohtaista apua tähän, niin ei ole silleen tarvinnut itse kokeilla tai niin paljon tehdä virheitä ja oppia niistä, vaan on voinut vähän niin kuin mennä suoraan siihen hommaan. Ja mä tässä on mielestäni, jos ei lomaa lasketa, niin on niin kuin saanut aika hyvin maksimoitua niin kuin sen ajankäytön. Että muutamia kertoja päivässä istuu koneelle, niin sitä kauhean enempää ei niin kuin voi tehdäkään, kun loppuu vedot tai sitten pitää odottaa palautuksia tai näin. Niin mä jos aloittaisin uudestaan, niin en muuttaisi omaan toimintatapaani kauheasti kyllä. Voisiko toistaa vielä sen toisen kysymyksen? Joo, niin just se, että teekö jotain eri tavalla, ei hirveästi. Sitten vielä, jos joku katsoo tätä videota ja niin tämä on ollut ihan suosittu sarja, niin olisiko mitään vinkkejä just aloittavalle arvobetsaajalle? Kannattaa kokeilla. Tätä voi tehdä työn ohessa, tätä voi tehdä koulun ohessa, tätä voi tehdä työttömänä. Ja tää on aika helppoa kyllä. Kyllä mä suosittelisin, jos tietokone pysyy kädessä vaan. Eli kuka tahansa voisi tätä tehdä.